Okei, Amin Asikainen täällä Vermossa. Morjes Amin. Moikka. Mikä sut on tuonut tänne Helsingin ravipyhättäjäksi? No kiinnostus raveja kohtaan tietenkin. Ollut innokas ravimies pikkuvuodesta asti, niin mikä ettei paikan päälle. Kun asuu tuossa Kiveheiton päässä, niin helppo tulla paikan päälle. Mikä aikanaan sut sai kiinnostua raveista? Alun perin se oli vähän semmoinen vedonlyöntipainotteinen juttu, että vedonlyönnin kautta vähän kiinnostui hevosista ja sitten alkoi pikkuhiljaa seuraamaan vähän heppoja. Sitten ei mitään, semmoinen yleinen urheilussyys ja sen semmoinen. Pitävintä puhetta, onko tänään jotain tipsiä, mihin sä pistät pääsi pantiksi? No en mä nyt päätä pistä pantiksi, mutta semmoinen oma ylläri on tänään tuommoinen kuin tähtijokke tuossa Suomen hevoslähdössä. Mikäs numero 6, se oli aamulla tuossa 9% kannatusta kerännyt, niin mulla itse asiassa yhdessä lapussa varmanakin sen, jos se osuu kohdilleen, niin varmaan iso lunastus tulossa. Mut sentään omakotitalo et oo pantannut siitä? No en oo vielä pantannut sitä, että pidetään sen verran pienissä nämä pelimerkit, että kumminkaan tietämisiä sitä luokkaa, että voidaan vielä semmosia panoksia pistää.